putkiremontti. Meillä olisi nyt puolessa väliset ja matka jatkuu tästä eteenpäin. Mä joutuisin sitten ajamaan ajokortin uudestaan ja mulla oli kovat odotukset, että nyt mä pääsen ajamaan oikein kuorma-autoon. Sitä vähän luvattiin, että se olisi se inssi ja ajotunnit kuorma-auton kanssa, mutta itse asiassa siinä kävi niin, että tunnit olikin sit paljon pienemmällä autolla kuin mitä se oli se meidän eka. Mutta ei mitään, pääsin ratin taakse ja ensimmäinen reissu meillä oli Lappiin ruskareissulle. Pallaksella oltiin ja siitähän me tehtiinkin sitten oma YouTube-juttu sinne, että kannattaa katsoa se. Tämä puoli vuotta on kyllä meillä ollut semmoinen aika, että ei ole paljon tullut aika pitkäksi. Että on kyllä ollut touhuja, maisemat on vaihtunut välillä mökillä ja sitten siellä kun on tullut aika pitkäksi, niin sitten on lähdetty taas reisu johonkin camping-alueelle. Ja uusia harrastuksia on sitten vähän tässä mukaan tullut toi geokätkeily, sitä käytiin opettelemassa, vaikka ei sinne juuri mitään tullut. Se on niin ärsyttävä laji, kun niitä kätköjä ei löydy. Tuossa nyt hiukan on hymy huulas, kun joku sentään löydettiin, mutta kyllä sit välillä oli fillarit nojos, kun ei löydetty. Juu, ja lohtumunkki sit vaan suu. Se on hyvä. Tosi hyvä. No. Tämä Mussala on ihan yksi meidän lempipaikoista, tämmöisiä rantaleijonia niin sieltä sitten löytyy. Enemmän tuo kyllä näyttää valkoiselta valalta, mutta no, joka tapauksessa mukava paikka. Mökillä meillä oli ihan pian touhu, kun piti raivata autolla vähän parempi paikka, parkkipaikka. Kun tuli niin paljon roskaa katoon, niin piti ruveta puita kaatamaan. Ja 84-vuotias appiukko on sitten kova mies näissä hommissa, että se oli meitä siellä vähän jeesamassa. No niin kuin tarkkasilmäiset huomasi, niin sähkösahalaa toi meni, kun bensot piti säästää tuohon risujen polttamiseen. Ei tässä nyt olla mitään pyromaaneja, niin hyvä kun sai tonkin sitten palaamaan, kun oli 4 litraa bensa. Kalevalaisen opinnot meillä jatkus oli vuoros opinnäytetöiden purkuu koko viikonloppu. Joo, viikonlopun jälkeen sitten kun hauhot lähettiin, niin ajateltiin, että jäädään vielä Nuutajärvellä vähän kattelee. Mikäs tää paikka on? Tää on puukonttoriputikki Nuutajärvi. Ruukiraitti 15. Pop-up kassala. Joo. Ostettiin kipot ja kupit mukaan ja sitten oli katsottu, että lähellä olisi joku oikein mukava tämmöinen matkaparkki. Joo, Nuutajärven tiellä on semmoinen tasainen ruohokenttä ja siellä on savusaunat ja kodat. Ja siitä mukava paikka vielä, että siellä saunan takaa oli pakastearkku, missä sitten oli myynnissä muun muassa makkaraa ja muita virvokkeja. Hiljasta oli, ei näkynyt ketään muita, saati oli ihan rauhassa. Hienot, tosi hienot maisemat ja tyyntä ja fiilisteltiin siinä sitten tanssia tähtien kanssa. Aamu olikin sitten toisenlainen, kun oli tullut ensilumi maahan ja sen jälkeen sitten tuommoinen kolmiakselinen etuvetoinen ei mennyt sitten, ei yhtään mihinkään, ei etteikä taakse omin neuvon. Apu piti sitten soittaa, isäntä tuli sieltä. Samaa hintaa vetämään, että tässä saisi niin kuin vetopalvelu, sähköt ja parkkipaikka ja kaikki kympillä. Seuraavat treffit oli sovittu Kaasnäsiin jo aikoi sitten. Mutta meillä olikin sitten autoremontissa, kun oli sitä Alde-remppaa. Ja me otettiin mökkimajoitus, jotta päästiin sitten treffeillä kuitenkin. Tämä on ihan mukava paikka tämä Kaasnäsi, että siinä on kiva kylpylä ja
myöskin niin tuo Karavan alue, vaikka siinä nyt ei kuvio yhtään, niin se on kyllä ihan, on kylläkin puitteet ihan kohdillaan, että siellä on uusi saunarakennus ja grillikota ja kaikki muukin asiat kyllä toimii hyvin ja suht koht edullinen. Ja ruoka on kans kyllä todella hyvää. Ja seurakin tietenkin, se on itsestäkin. Geokätköilyllä taas koitettiin hiukan siinä harjoitella ja siinä on muutama tämmöinen mysteerikätkö, kun pitää sitten ruveta laskemaan ja pitää tietää vähän enempi, niin meillä oli vähän apujoukkoja mukaan sitten. Niin, tai seurattiin vierestä, kun mestarit hoiti homma. Joka kuukauden ensimmäinen perjantai kello 9 oli työmaapalaveri ja siinä päästiin sitten katsoa, että mitä siellä kotoa oikein tapahtunut. Ja yllätyksenä olikin, pojat rakentanut meillä spa-osasto ja skybaarin. Tuli aika laittaa mökki talviteloilla, kesävesi pois ja kaikki muukin homma sitten odottamasta talven tuloa ja siirtyminen Rairantaan. Nyt me päästiin testaamaan ihan todenteolla tätä matkailuautossa asumista. 2 kuukautta vietettiin Rairannassa, käytiin siellä töissä. Meillä oli yli puolet lyhkäsempi työmatka tuolta Rairannasta kuin mitä oli mökiltä. Se oli kyllä myöskin yksi semmoinen positiivinen asia. Meillä oli vähän niin kuin kausipaikka. Niin oli. Ja puitteet oli kyllä ihan huikeat. Ihan merenrannassa ja ulkoilumaastot oli hienot ja oli kuntoportaat. Ja Frisbee-rata. Ja nyt sinne rakennetaan sitten varmaan 2021, niin tuonne mäen rakennetaan vielä näköalatorni. Pääsin jännätti, että kuinka mahtaa käydä. Ehtiikö tulla kunnon talvi ennen kuin me päästään takaisin kotiin. Ja kyllä se joku päivä siinä sitten vähän näyttikin siltä, että nyt se taitaa talvi tulla. Mutta onneksi ei kulunut kauaa, kun se lumi suli. Joo, ei siinä ollut kuin pientä härmää vasta. Sitten kun me istuskeltiin siellä illat pitkät, ihmeteltiin, että mitä tässä tekisi, niin sitten tuli joku suoneveto ja me päätettiin ruveta sitten tupettamaan. Tämä on ollut kyllä ihan hauskaa hommaa ja ei tässä nyt oikein, no hintoa enemmän kuin taitoa, mutta ainahan näistä ottaa oppii. Mutta kyllä sieltä aika pitkäksi tuli loppupeleissä ja hiukan piti liikkeellä päästä, niin tehtiin sitten reisu kotikaupunki Raumalla ja haettiin sieltä muutama hyvä puskaparkki. Kalatori on semmoinen, minkä mä suosittelen. Oli hyvä paikka. Keskellä vanhaa Raumaa. Päästiin ihan aitiopaikalla. Oli itsenäisyyspäivä. Ja itsenäisyyspäivän kulku ja kulki ihan siitä meidän nenä edestä. Se oli pakko ottaa Vilmillä. Ja lapsetkin sitten loppupeleissä löysi meidän, kun me taas takaisin Rairantaan päästiin, niin ne tuli porukalla oikein sauna. Siellä on tosi mukava tommonen vuokrattava sauna ja siinä on takkahuone ja voisi paistella makkarat ja oikein kiva paikka. Joulukuussa me duunailtiin tämmöstä hyvinvoinnin joulukalenteria. Joka päivälle oli joku hyvinvointivinkki, joku videon pätkä, millä pystyy parantamaan sitä omaa oloansa ja hyvinvointiansa. Joo, nämä pätkät löytyy Atlas Visio Facebook-sivuilta siellä katsomaan. Ja sitten tuli aikainen joululaa ja meidän uudet fillarit. Sullahan jäi vähän niin kuin nakottamaan, kun me siellä Rymättylässä nähtiin se polkupyörä, niin pitihän se sitten saada. Nyt lähti. Tämä on vähän jännät paikat. Eikö se olekin? Koti on menossa.
silloin kun puoli vuotta sitten ovi laitettiin kiinni, niin kyllä se vähän jännitti, että mitähän tästä oikein mahtaa tulla, kun ei ole mitään kiinteet kotia tiedossa. Joo, hyvin toi homma meni ja nyt kaiken kaikkiaan kun näin jälkeenpäin ajattelee, niin sitä on tullut mieleen, että tämähän voisi pistää tämä meidän 104 vuokralla ja muuttaa kokonaan autoa. Joo, ei tätä ei olisi tullut kyllä koettu ja kokeiltu ilman, että olisi ollut ikään kuin vähän niin kuin pakottava tarve. Mutta suositellaan kyllä lämpimästi heittäytymään. Et kyllä se putkiremontti voi olla iso mahdollisuus, eikä ollenkaan mikään uhka. Kyllä. Me päästiin jouluksi kotiin, päästiin fiilistelemään Rauman jouluvaloja ja tunnelmaa. Mutta oli se kyllä ihan kiva tulla kotiin hetkeksi ainakin. Oli kyllä, et ei siinä mitään. Mutta jos mä nyt ihan rehellinen olen, niin nyt auto on tuolla pihalla ja kyllä tässä taisi jo menojalka vipatta. Hei, kiva kun olit mukaan. Tuu katsomaan seuraaviakin reissuja.